Tervetuloa Mihin sitä säästäisi podcastin pariin. Tämä on nyt historian seitsemäs jakso, ellei mä ihan väärässä. Korjatkaa mut, jos se on väärässä. Mutta mielestäni nyt on kyseessä seitsemäs jakso. Eli se tarkoittaa, että on jo yli puolitoista kuukautta äänitelty tätä podcastia. Ja tällä kertaa äänittelen tätä sunnuntaina, eli tarkoitus huomenna tulla julki. Vähän viime tinkaan menee, kun sen verran kiireinen viikko, mutta just hyvä väli löytynyt tästä sunnuntaista, että saadaan tätä ääniteltyä. Tällä viikolla mä en oo julkaissut niin montaa YouTube-videota, koska on tosiaan ollut vähän kiireitä töiden kanssa ja pitkää päivää tehty, niin en oo saanut tota montaa julkaisua ulos, mutta on kuitenkin tällä viikolla julkaissut muun muassa ö, si sijoittamisen aloittamiseen ö, vinkkejä, sellaisen videon, missä on viisi eri vinkkejä, mitä itse on huomannut, että on. Varsinkin aloitteleville sijoittajille on ollut hyviä vinkkejä. Ja siinä oli semmoisia juttuja, mitkä on varmasti myös semmoisille ihmisille, jotka on jo pidempään sijoittanut, niin on kyllä hyviä juttuja. Että kannattaa käydä kurkkaamassa sieltä, jos, äh, jos et ole vielä omasta mielestä mikään, mikään äh, paras sijoittaja. Tai että haluaisit kehittää sitä omaa sijoitusprosessiasi. Viime viikolla julkaisin tuon mun sijoitussalkku-videon tuonne YouTuben puolelle, missä mä Paljastin tosiaan mun koko sijoitussalkun sisällön ja kävin sen läpi. Samalla mä haastoin muita ihmisiä ö, kertomaan niiden om, omia sijoitussalkkujen kokoa, kokoja ja sitten avaamaan, että just et kuinka kauan ne on sijoittanut ja kuinka vanhoja he on. Ja tällä mä yritin siis avata vähän tuota keskustelua tuosta sijoittamisesta ja siitä just semmoista avointa rahapuhetta. Et koska mm, tuolla Facebookin sijoituskerroryhmässä niin just joku tuossa kuukaus sitten, tai jotain tällaista, niin kertoi, että hän oli päässyt miljoonan euron yli sijoitusalkullaan. Ja siis äh, tämä henkilö on siis sijoittanut 34 vuotta, eli siis pitkä prosessi ollut, mutta mua inspiroi ihan sairaasti, kun mä näin tämän viestin, tämän äh, hänen kirjoituksen siitä, että nyt on päästy miljoonan yli. Että nyt se on niin siihen on tähdätty, ja sitä kohti on tehty töitä paljon, ja nyt se vihdoin saatiin onnistumaan. Niin tässä muut niinku, kans niinku omaa, sijoitus, ö, ö, omaa tota sijoitushistoriaa ja just sen takia mä päädyinkin tekemään ton videon ja sit mä haastoin tosiaan muita kertomaan niiden omia sijoitussalkkuja ja mu muuta, koska, tota, koska mä tiedän, että mua inspiroi se, että mä kuulen just muiden, muiden kehitystä ja just se, että, että vaikka niin kuin et, mm, ihmisiä, jotka on vaikka mua pari vuotta vanhempia, että millaisia salkkuja niillä on. Ja just se, että et näkee, et mi, mi, miten muut on kehittynyt, niin se inspiroi siihen, että mullakin on mahdollisuus kehittyä tässä. Ja koska mä oon tällainen ihminen, joka oppii siitä ja inspiroituu siitä muiden kehityksestä ja siitä, että mä näen, että mulla on mahdollisuus kehittyä myös, niin mä koen, että se on hyväksi, ylipäätään kaikille puhua siitä, koska mä, monilla on siinä sijoittamisen ja aloittamisessa sellainen ajatus siinä, että no, ei siinä, onko siitä nyt edes niin hyötyä ja täytyy olla paljon rahaa ja se on ehkä just se isoin semmoinen, että, voinko mä nyt mukaan aloittaa sijoittamisen, kun ei mulla ole kuin parikymppiä ylimääräistä laittaa ja se mitä mä itse tuossa sanoin, niin mähän siis on aloittanut 15 eurolla ensimmäiseen laitoin Nordnetin rahastoon 15 euroa ja siitä se on lähtenyt ja tällä hetkellä onkin jo melkein seitsemän tonnia kasassa kahdessa vuodessa vähän yli. Mikä on mun mielestä erittäin hyvä tällaisena nuorena ihmisenä, jonka vuosittaiset tulotkaan tuona aikana ei ole ollut tota, kuitenkaan nettotulot niin pari tonnia enempää kuukaudessa. Niin mun mielestä se on erittäin hyvä saldo, mitä on tähän mennessä saatu. Ja tämä Sit kun tota, mä sain ihmisiä availemaan niitä omia salkkujaan siellä Instagramissa ja tosiaan Facebookin puolella, niin se avasi myös lisää keskustelua tähän niin kuin liittyen. Ja siellä, siellä alkoi tämmöinen, ns niin haaste, mutta tämmönen, missä ihmiset jakoi niiden ö, taloudellisia suunnitelmia niin kuin tulevaisuudelle. Ja just siinä oli haastettiin niin kertomaan ensi vuoden taloudelliset tavoitteet. Ja mä itsekin tein tämän, siinä oli kolme kohtaa. Ja ensimmäisenä kohtana mun ensi vuoden taloudellisissa tavoitteissa, niin oli se, että mä lopetan mun päivätyön ja alan tekemään tätä podcastia ja YouTubea ja blogia ja näitä freelance-hommia. Niin täysipäiväisesti ja keskityn täysillä näiden asioiden kehittämiseen. Sitten mä sainkin yhdeltä seuraajalta tosi tota äimistyneen viestin siitä, että hän sanoi, että hänellä oli oikein suuloksahtanut auki, kun hän oli nähnyt se mun ensi vuoden taloudelliset tavoitteet, kun ensimmäisenä siinä oli tosiaan se, että, että tota, haluan irtisanoutua nykyisestä työstäni niin ja aloittaa tämän täysipäiväisenä. Siinä just juttelinkin siitä, että et, et kyllä se tietenkin itse, itseäkin jännittää tommoset tavoitteet, mutta mä haluan nyt keskittyä täysillä semmoisiin asioihin, mitkä luo mulle iloa ja tälleen, niin tota sen takia se oli mun mielestä erittäin hyvä tavoite laittaa ensi vuodelle. Ja sen takia se on tietenkin taloudellisissa tavoitteissa, vaihtais puhutaankin työllisyysasioista, niin koska ne liittyy tosi paljon siihen, että miten mun taloudella menee, koska mm, se, että mitä mä teen työkseni, niin se myös kertoo sen, että paljonko mulla on ensi vuonna käytettävissä rahaa, paljonko mä on laittu sijoituksiin rahaa, paljonko, niin paljonko mulla tulee rahaa. Ja se oli siis ensimmäinen, ja nämä oli jossain määrin tärkeysjärjestyksessä, eli toi on tosiaan siis se isoin, isoin tavoite ensi vuodelle. Sitten toisena tavoitteena siinä oli... Tota, se, että mä säästän kautta sijoitan 25 prosenttia mun tuloista. Ja se on ö, tänä vuonna siis, mä luulen, että mun sijoitus, toi säästöprosentti, Mä luulen, että tänä vuonna tuo mun säästö kautta sijoitusprosentti menee niin kuin lähemmäs 20, se on siinä 15 ja 20 välillä. Eli tarkoitus on vähän kasvattaa sitä, ei mitenkään suuresti, jos ei tulot kasva mitenkään suuresti. Tietty, jos mun tulot nyt yhtäkkiä kasvaisi isommaksi kuin mitä ne tällä hetkellä on, niin sitten mä pistäisin kyllä enemmän vielä säästöön, koska mä koitan välttää siinä kohtaa, kun tulevaisuudessa jossain kohtaa toivottavasti pääsen tulotasossa korkeammalla, niin koitan välttää sen, että mä rupean sitten kans samalla lisäämään, lisäämään tota menoja, koska se helposti käy siinä kohtaa, kun tulot lisääntyy, niin myös menot yhtäkkiä lisääntyy, kun keksitäänkin, että nyt kun sitä rahaa on, niin nyt mä voin ostaa tähän ja tämän ja tämän ja Eli siis jos mun tulot pysyy suunnilleen samoina kuin tällä hetkellä, niin tarkoituksena on siis saada siitä säästöön vähintään neljäsosa. Eli esimerkiksi tänä vuonna mun nettotulot jää tuohon tota 26 000 euron paikkeelle, niin siitä neljäsosa olisi sen 6,5 tonnia. Eli en ihan siihen kyllä tänä vuonna ole päässyt siihen 25 prosenttiin, prosenttiin mutta tota, kyllä mä luulen, että yli 15 ollaan tänäkin vuonna. Eli toisena taloudellisena tavoitteena oli siis se, että mä saan pidettyä tuon säästösumman ainakin yhtä isona, mutta vähän kasvatettua myös ensi vuonna. Ja toi, mikä mulla tällä hetkellä on säästösummana toi 15 prossaa suunnilleen, niin tota se on sellainen määrä, mikä on mun mielestä aika lailla kaikille ö, sopiva ja semmoinen, mikä onnistuu kyllä ilman ö, suurempia ponnisteluja. Ja tietenkin jos on kyseessä, äh, jos on esimerkiksi perhe, missä on vain yksi tulonlähde ja useampia ihmisiä, niin se on tietty ihan eri asia. Mutta tällaisena, niin kuin, jos sulla ei ole elätettäviä muuta kuin itsesi, niin se 15 prosentin säästösumma on kyllä äh, erittäin äh, se on mun mielestä erittäin mahdollinen. Se vaan voi joskus tuntua siltä, että se on iso summa, mikä lähtee tililtä, mutta se pitää vaan opetella siihen, että se ottaa sieltä heti pois ja budjetoisit sen mukaan, että se on jo menossa sinne sijoituksiin, että se ei edes ole osa sitä rahaa, mikä sulla olisi mahdollisuus käyttää. Kolmantena tavoitteena ensi vuodelle on se, että mä jatkan tätä avointa puhumista rahasta. Samalla tavalla kuin tähänkin mennessä ja yritän jopa lisätä sitä, yritän saada puhuttua siitä suuremmalle ihmisjoukolle, ja mä yritän saada yhä useamman ihmisen mukaan siihen, että voidaan opetella yhdessä puhumaan niistä asioista avoimemmin, koska mitä avoimemmin näistä asioista puhutaan, niin sitä normaalimpia niistä asioista tulee. Ja siinä kohtaa, jos esimerkiksi palkasta puhuminen kaverin kanssa tuntuu normaalilta, tuntuu semmoiselta, mikä voi olla helppo asia, niin se myös tarkoittaa sitä, että sitten kun niistä asioista puhutaan, niin sitten ymmärretään niitä epäkohtia, että esimerkiksi jos sun työkaverilla on tosi paljon huonompi palkka kuin sulla ja siihen ei niin kuin teidän mielestä ainakaan mitään järkevää syytä, niin jos sä ette puhu siitä työkavereiden kanssa, niin eihän sä saisi koskaan tietää sitä, koska ei se pomo nyt sitä ainakaan kerro, että se maksaa sulla huonompaa palkkaa kuin tällä toisella ihmisellä. Sen takia on tosi tärkeää, koska siinä kohtaa voidaan huomata se, että tosiaan se epäkohta, että sulla maksetaan vähemmän ja siinä kohtaa sä voit sitten onnistua tienaamaan myös jatkossa enemmän. Ja sitten ihan sama, sama asia sitten myös äh, liittyy ihan tällä suuremmassa mittakaavassa, ihan tälle. jos puhutaan tasa-arvoasioista, niin jos me ei puhuttaisi näistä palkkaa, palkkojen eriarvoisuuksista, niin ei niillä asioilla myöskään mitään tapahtuisi. et jos me ei keskusteltaisi siitä, että et miten eri, eri aloilla palkat, palkat tota, ei ole yhtä Miten eri aloilla palkat jakaantuu ehkä vähän ö, eriarvoisesti ja väärin perustein. Niin jos näistä asioista ei puhuttaisi, niin niillä asioilla ei myöskään tapahtuisi mitään. Tässäkin palataan siis ihan siihen vaan, että mitä enemmän asioista puhuu, oli se asia liittyen ihan mihin tahansa. Niin mitä enemmän niistä asioista puhutaan, mitä enemmän ö, sitä asiaa normalisoidaan ja sitä tehdään, Niinku, keskustellaan yleisesti ihmisten kanssa, ei vaan niinku kotona neljän seinän sisällä, vaan myös silleen niinku kahvipöydässä ja muuten vaan niinku nähdään ihmisiä jossain, niin siitä tehdään normaalimpi siitä asiasta. Ja tässä tapauksessa, kun puhutaan raha-asioista, niin saadaan siitäkin sitä stigmaa pois, että et minkä, minkä takia se on huono asia, että jos joku tienaa vaikka paljon tai että jos joku tienaa vähemmän, että minkä, takia se voi olla, minkä takia se on vaikea puhua siitä, että vaikka jonkun palkkaa on kuukaudessa, vaikka vain 1500 euroa saa käteen tai vähemmän. Minkä takia, minkä takia on vaikea kertoa siitä, että on, on sellainen tilanne, että ei rahat riitä vaikka kuukaudessa ja on pakko pyytää apua jolta ulkopuoliselta taholta. Koska meillä on kuitenkin täällä Suomessakin paljon semmoisia tahoja, jotka tekee just paljon hyvän ja, jakaa ruokaa ja jakaa apua semmoisille ihmisille ja semmoisille perheille, ketkä sitä tarvii, niin tämä on tosi monille, niin semmoisen, avun vastaanottaminen voi olla tosi vaikeaa ja koetaan, ko koetaan, että siitä se on jotenkin häpeällistä, että se joudut menemään sinne, sinne jonoon, jonottamaan, että sulla on ruokaan rahaa, tai että, että sä saat sitä ruokaa, koska sulla ei ole rahaa siihen. Niin just, että mitä enemmän näistä asioista puhutaan, ja sekin, että minkä takia esimerkiksi Suomessa ö, ihan työllistyneet ihmiset joutuu menemään sinne leipäjonoihin, ja, ja joutuu just tukeutumaan siihen, niin se voi tietenkin liittyä siihen just, että, että minkä verran palkkaa ihmisillä on, että jo joillain aloilla maksetaan ihan liian vähän palkkaa ja se on oikeasti semmoinen rahamäärä, millä ei pärjää. Mutta sit siihen paljon myös liittyy sitä, että ihmisillä ei oo, ö, niille ihmisille kukaan ei ole opettanut rahan käyttöä taas. Eli sitä, että ö, sitä aina puhutaan, että et köyhillä ei ole varausta varaa ostaa halpaa, koska se halpa menee rikki nopeasti tai kuluu puhki ja sit pitää ostaa taas uutta. Mut entä jos ei ole varaa ostaa sitä kalliimpaa, mikä voisi kestää pidempään, niin se, että miten, miten, ihmiset voi oppia tekemään niitä parempia päätöksiä, jos kukaan ei puhu siitä, kukaan ei opeta niitä asioita niille ihmisille, koska ei näitä ainakaan koulussa opeteta, eikä niitä opeteta kyllä töissäkään. Että missä se sit pitäisi oppia? Sen, sen takia tää onkin usein, öö, se on niin paljon kiinnostunut sun läheisist, läheisistä ja siitä porukasta, missä sä ylipäätään hengailet, koska se on se, on se minkä esimerkin sä saat. Sen esimerkin mukaan se myös elämässä elät ja sit jos sun lähipiirissä ei ole ketään, ketä opettaisi sua elämään, vähän säästeliä esim. ja kasvattaa keräämään semmoista hätäpuskuria sitä päivää varten, kun käykin niin, että ei ole, ei ole enää palkasta jäljellä rahaa. Niin siinä kohtaa, jos kukaan ei opeta sulle tätä, niin tietenkään sä et opi semmoista tekemään. Ja siinä kohtaa, sit, kun tulee se päivä, että ei ole rahaa, niin joudutaan sit tukeutumaan niihin huonoihin pikavippilainoihin tai muihin tällaisiin. Niin, nyt kun oikeasti mietitään tätä näin syvälle, niin mä koen, että sillä, että oikeasti näistä asioista puhutaan avoimesti, niin voidaan kyllä korjata monia näistä asioista. Et koska se ei auta, että jollekin ihmisellä, joka, jolla menee huonosti rahallisesti, niin että sille vaan annetaan lisää rahaa pankkitilille. Vähän sama asia kuin tota, toi... Tai siinä kohtaa just, että mietitään, että on tällaisia addikteja, niin kuin alkoholisteja esimerkiksi, ne käyttää jos kaiken rahansa siihen, alkoholin, koska ne ei voi sille mitään, koska pohjimmiltaan se on sairaus. Ja sitten jos tässä tilanteessa, niin tämä ihminen hakeutuu sinne leipäjonoon ja sitten se olisikin sillä se leipäjono sillä kertaa, että eni loukkaa ruokaa se, vaan ne jakaa ihmisille lahjakortteja johonkin kauppaan. Niin mihinköhän se raha sitten menisi? Niin ihan samalla tavalla, kun puhutaan ihmisistä, jotka ei osaa kontrolloida niiden rahan käyttöä, niin si siinä kohtaa, jos niiden rahat on loppu ja niillä jaetaan vaan lisää rahaa, niin sitten se raha myös kuluu. Eli siinä täytyisi saada, näil, täytyis saada laajemmin ihmisille just kerrottua siitä, että miten, miten, sitä rahaa oikeasti kuluu käyttää ja miten, se, miten sitä omaa taloutta oikein pyöritetään, koska se ei ole helppoa todellakaan. Ja se on semmoinen asia, mitä pitää pitkään kyllä opetella, ja jos sitä ei ole opetettu sulle pienestä pitäen, ja jos sun perhe ei ole siinä tukena, niin se voi olla kyllä tosi vaikeaa löytää siihen myöskään apua ja oppia siihen vanhempana sitten, että oppii hyväksi rahan Sen takia monille voi olla paha paikka esimerkiksi, esimerkiksi hankkia luottokorttia, jos ei luota siihen, että ei pysty ole käyttämät sitä luottokorttia koska luottokorttikin on erittäin hyvä ö, väline, jos sitä vaan osaa käyttää oikein. Eli siinä kohtaa just, että jos sulla on vaikka palkkapäivään se viikko ja sun tarvitsee nyt saada ostettu joku tuote, minkä sä tiedät, että sä kyllä tarvitset ja sulla on siihen rahaa, mutta ö, sä et, mutta sulla ei just nyt toista tilillä, että se on vaikka jossain säästötilillä tai se on jossain, mutta ensi tiistaina tulee palkka. Niin siinä kohtaa sä voit ostaa sen luottokortilla ja maksaa sen sitten heti pois, kun tulee palkka, niin sä et maksaa siitä luotosta mitään. Ja siinä kohtaa se on vaan järkevää, että pystyy tekemään näin, koska muuten sä olisit joutunut odottaa seuraavaan palkkapäivään ja sit voi olla, että se tilanne olisi mennyt jo ohi ja sitä tuotetta ei vaikka olisikaan tarjolla enää tai jotain muuta. Ja sitten sen lisäksi niissä on kaikenlaisia ostoturvaa esimerkiksi, jos sä ostat lennot tai jonkun tuotteen ja sit sä et saakkaan sitä, että se lennot perutaan tai sit sulle ei koskaan toimiteta sitä tuotetta, minkä sä oot ostanut, niin siinä kohtaa, kun sä maksat luottokortilla, niin sulla on parempi turva siinä, kun sä voit luottokunnalta hakea ne rahat takaisin ja sit luottokunta selvittää sit sen myyjän kanssa, että mikä homma, että miksi et toimittanut vaikka sitä tuotetta tai miksi ne lennot peruttiin. Niin just, et jos ei ole sitä luottoa siihen, että, että osaa käyttää näitä asioita oikein, ja jos kukaan ei ole koskaan opettanut, että miten näitä asioita voi käyttää oikein, niin ei tietenkään niitä voi osata tehdä oikein. Ja tähän oikeasti tärkeimpänä asiana mun mielestä on vaan se, että puhutaan näistä asioista enemmän. Puhukaa teidän läheisille siitä, että ei tarvitse ei tarvi olla silleen, kun musta tuntee, että mä välillä on, että mä paasaan ihmisillä näistä asioista, mutta tota, vähän tuo esiin niitä tota, omia ajatuksia siitä, miten itse tekee, ja sit voi keskustella siitä niiden kanssa, et, et esimerkiksi jos on semmoisia läheisiä, jotka on joskus joutunut vaikka tukeutumaan pikavippiin tai muuta, niin kysykää, että et mikä oli semmoinen tilanne, että missä sitä joutui käyttää, ja ö, millainen summa se oli, että olisiko se voinut vaikka lainata joltain tuttavalta tai vaikka niin kuin sinulta. Ö, ja just, että onko he ottanut opikseen siitä, että onko nyt ruvennut keräämään jotain puskuria tai. Niin kuin tuo tämmöisiä pieniä, pieniä neuvoja siihen. Ja sitten se, että et, et oikeasti kertoo mahdollisimman monelle ö, läheiselle, että aloittaa sen sijoittamisen, aloittaa sen säästämisen omaa tulevaisuutta varten Ja oikeasti aloittaa sen vaan niin kuin rohkeasti pienillä summilla, koska se ei vaadi sitä, että sun pitäisi saada sinne monta sataa euroa kuukaudessa, vaan sen voi aloittaa ihan helposti vaikka sillä 15 euroa kuukaudessa, jos siltä tuntuu. Kaikki mitä me saadaan säästettyä parikymppisenä, niin on tosi paljon arvokkaampia kuin ne eurot, mitkä me saadaan kerättyä, kun me ollaan kolmekymppisiä, koska jos me pidetään ne sinne siihen asti, kunnes me jäädään eläkkeelle, niin ne on ehtynyt kerryttää jo paljon enemmän rahaa sinne. Se kymmenen vuotta siinä vaikuttaa tosi paljon. Eli aloittakaa sijoittaminen heti, kun se vaan on mahdollista. Puukaa rahasta, puhukaa kaikesta mahdollisesta läheistenne kanssa ja käykää tilaamassa mun kanava YouTube-puolella sen viikkoinen, mihin sitä säästäisi jakso oli siinä. Tämä löytyy YouTubesta videon kerran ja kaikista suoratoista palveluista jatkossakin aina maanantaisin. Se on moro.